hiimaan sinne kuvaruuteen toiselle puolelle. Ja tervetuloa tämän lokakuun kiviennusteen pariin. Täytyy hieman siirtyä oman makuuhuoneen ja yhdistetyn olohuoneen puolelta tänne hieman valoisimpiin tiloihin. Selkeästi sillä puolella valo ei riitä niin hyvin, joten katsotaan, jos saataisiin vaikka tällä puolella sitten paremmin videoitua nämä talviajan kuukausiennusteet ja muut mahdolliset videot, jos ei sitten päiväsaikaan pääse paremmin kuvailemaan tuolla olohuoneen puolella. Ja tosiaan tässä kuussa, lokakuussa, kyse on tämmöisestä ihanasta oppaiden avusta, jonka saamme itsellemme matkaamme hieman vahvemmin tämän kuukauden aikana. Ja esimerkiksi tämä oma videoni, tämä lokakuun ennuste, niin videoin teille jo yhden videon eilen, mutta erilaisista syistä johtuen en saanut ladattua sitä tuonne YouTubeen ja koitin sitä parikin kertaa ennen kuin oivalsin, että tässä lokakuun videossa on varmaan jotain sellaista, mikä ei ollut ihan täysin linjassa sitten sen viestin kanssa, mikä teille pitäisi tulla nyt ulos tässä lokakuun alussa, joten päädyin sitten kuuntelemaan tätä niin ulkoista viestintää kuin myös sitä oman sydämeni ohjausta ja päädyin sitten tekemään teille tänään aivan uuden videon. Ja tämä oli jo niin kuin ehkä ensimmäinen esimerkki siitä, että miten se energiamaailman tuki on meille koko ajan saatavilla, jos vain huomaamme nuo erilaiset viestit, joita meille tuodaan. Ja omat oppaani ovat löytäneet todella hyvän tavan katkaista omasta elämästäni nettiyhteydet tai jollain tavoin muutoin tuoda häiriöitä sähköisiin laitteisiin silloin, kun he haluavat tuoda jotain viestiä läpi. Joten lokakuu mahdollistaa meille nyt niin kuin herkemmän tulkinnan näille kaikille erilaisille viesteille, joita omaan elämäämme tuodaan. Ja uskon, että tämä tietynlainen energiatuki tulee nyt meille avuksemme meidän elämäämme kaikkiin niihin mahdollisiin tilanteisiin, joita eteemme on tuotu tai jota lokakuu tai seuraavat kuukaudet eteemme tuovat. Ja joo, tämä lokakuun energia, lokakuun kivi, joka kanavoitui silloin viime vuoden lopulla tälle lokakuulle, on tämmöinen ihana vaaleansininen celestiittikivi. Katsotaan, saanko näytettyä sitä hyvin. Eli tämmöinen ihana vaaleansininen kimauteleva celestiittikivi. Ja puhutaan tämmöisestä, tai yleisesti puhutaan celestiitin yhteydessä enkelikivestä. Ja silloin kun aikoinaan kanavoin näitä kiviä tälle vuodelle, niin tälle lokakuulle sain teemaksi kaikuja taivaskanavilta. Ja se jo kuvastaa sitä, että miten tässä kuukaudessa
tämä meidän oma opastus on herkemmin huomattavissa ja herkemmin kuultavissa ja herkemmin ymmärrettävissä. Joten tällaista pientä apua meille on sitten luvassa tässä lokakuun aikana. Ja uskon, että tämä tietynlainen herkistyminen ja tietynlainen tämmöisen viestien huomioiminen, se varmasti liittyy kaikkeen siihen, mitä olemme oppineet itsemme kanssa tässä viimeisten vuosien aikana ja erityisesti tässä 2019 vuoden aikana. Tuntuu, että tämä on ollut tämmöinen suuri kehityksellinen pyrähdys tämä 2019 vuosi, mutta jos katsotaan vähän laajemmin kokonaisuutta ja jos ajattelette itseänne esimerkiksi 2000 vuoden alussa ja vertaatte tuota omaa itseänne siihen yksilöön ja siihen henkilöön, joka olette juuri nyt 2019 vuoden loppupuolella, ja näette, että miten te olette muuttuneet tämän viimeisen 19 vuoden aikana, niin toivon mukaan voitte sanoa itsellenne tai pääsette sanomaan itsellenne, että olette kokeneet huiman muutoksen tässä viimeisen 19 vuoden aikana. Ja tämä kaikki uusi oppi, kaikki tämä kehitys, jonka olette käyneet itsenne kanssa, niin se on mahdollistanut meille tämän korkeamman sydänsakran laajemman avautumisen. Eli korkeammasta sydänsakrasta yleensä sanotaan, että se sijoittuu tähän rintakehämme eli sydänsakramme ja kurkun väliin, tähän ylärintakehälle. Ja tuo korkeampi sydänsakramme, se edustaa tällaista hyvin lempeää, vaaleansinistä energiaa. Ehkä sen vuoksi tänne taustalleni tuli myös tämmöinen ihana sinertävän turkoosiväri ja minut ohjeistettiin laittamaan sinistä väriä ylleni, joten tavallaan se korkeamman sydänsakran ihana vaaleansininen energia edustaa omassa elämässämme pyyteetöntä rakkauden energiaa. Se, missä sydänsakramme edustaa kykyämme rakastaa, niin korkeampi sydänsakra edustaa kykyämme rakastaa hyvin pyyteettömästi. Ja tähän liittyen kaikki se, mitä olemme kokeneet, mitä olemme oppineet elämästä ja omasta itsestämme tähän mennessä, niin tässä kuussa meille annetaan sisäinen selkeys ymmärtää kaikkia noita kokemuksiamme, kuin myös kaikkia muiden ihmisten kokemuksia paljon syvemmillä tasoilla. Ja tämä mahdollistaa meille semmoisen hyvin perustavanlaatuisen sydämen parantumisen. Tavallaan me tarvitsemme tietynlaista työskentelyä vielä oman tunnemaailmamme kanssa, koska olemme omilla tahoillamme, oman elämämme kanssa tietynlaisessa taitekohdassa. Ja se, mihin olemme astumassa
se uusi aikakausi, johon olemme siirtymässä itsemme kanssa, niin me emme voi siirtyä sinne sen vanhan tunnetaakan kanssa ja niiden käsittelemättömien tunteiden kanssa, jota hyvin monesti vielä kannamme mukanamme. Ja itse olen saanut tästä jo monta kertaa muistutusta viimeisten kuukausien aikana tehdä työtä sen sisäisen tunnemaailman kanssa niin, että en tiedostamattani tai vahingossa sabotoi tai estä sen kaiken hyvän tulemista omaan elämääni, joka olisi tulossa luokseni. Joo. Ja tätä ihanaa vaalean sinistä seleniittikiveä mielessäni tutkiessani minulle näytettiin symbolisesti, miten tällaiset ihanat pienet sinertävät olennot osoittivat minulle yksityiskohtia tuosta kivestä. Ne näyttivät, miten tietyt kristallikärjet ovat muodostuneet tuohon kiveen. He osoittivat kiven viivoja, kiven muotoja, erilaisia pintoja, joista toiset heijastaa hyvin tämmöistä välkehtivää valoa itsestään esiin. Ja miten toiset pinnat taas värjäytyvät hieman tummemmiksi jäädessään sinne kiven suvantoihin, sinne varjoihin. Ja tällä tavoin minulle haluttiin tuoda esiin se, miten tärkeää tässä kuukaudessa tai ylipäätään tulevien kuukausien aikana on kiinnittää huomiota erityisesti hyvin pieniin yksityiskohtiin. Minulle muodostui tämmöinen ajatus mieleen, että tässä lokakuun aikana ja tulevien kuukausien aikana yksityiskohdat, hyvin tarkat yksityiskohdat tulevat olemaan todella tärkeässä roolissa omassa elämässämme, jotta pystyisimme tunnistamaan tietynlaisia tärkeitä elementtejä eteemme tuoduista asioista. Ja tämä sen vuoksi, että se korkeampi sydänsakramme, kun se on avautunut laajemmin omaan elämäämme käyttöön ja vaikuttaa energioillaan vahvemmin omassa elämässämme, niin se kutsuu automaattisesti luoksemme paljon enemmän tapahtumia, paljon enemmän erilaisia mahdollisuuksia, erilaisia potentiaalisia tilaisuuksia, uusia ihmisiä. Ja kaiken tämän valtavan tarjonnan äärellä meidän on hyvä tunnistaa, mihin lähdemme mukaan, koska muuten meille käy pian sillä tavoin, että menemme ja viuhdomme päättömänä tuolla tapahtumasta ja tilanteessa toiseen ja olemme tekemisissä lukemattomien erilaisten ihmisten kanssa ja loppujen lopuksi saatamme huomata, miten olemme ihan totaalisesti väsäyttäneet itsemme. Eli tämä lokakuun selestiitin energia tuo meille semmoista tietynlaista selkeyttä, tietynlaista selvänäköisyyttä, selvätuntoisuutta, tietynlaista selvätietoisuutta
niihin kaikkiin valintatilanteisiimme mukaan, joissa meidän täytyy ehkä hyvin nopeassakin tahdissa päästä tekemään erilaisia päätöksiä. Jos olette huomanneet, niin omaan elämäänne tuodaan nyt todella paljon erilaisia kutsuja, erilaisia tilanteita tarttua erilaisiin asioihin. Ja tämän vuoksi uskonkin, että energiamaailma on tulossa sitten meille hieman avuksi tähän kaikkeen valintatyöhön, auttaen meitä näkemään ne tilanteiden yksityiskohdat ja auttaa meitä ymmärtämään, mitkä erilaiset tapahtumat, mitkä erilaiset ihmiset ovat juuri meidän omalle kehitykselle niitä kaikista parhaimpia mahdollisuuksia mennä omassa elämässämme eteenpäin. Joo. Mitäs muuta tästä seleniitistä ei varmaan itsellään. Jos teillä on tämä ihana vaaleansininen kivi itsellänne, niin suosittelen ottamaan tämän kiven oman yöpöytänne viereen, tai jos teillä ei ole kovin iso tämä kivi tai se on hiotussa muodossa, niin voitte jopa laittaa tyynynne alle tai omaan johonkin lähettyvillenne matkaan, taskuihin, mihin tahansa haluatte tuon kiven turvallisesti asettaa korunakaulaan, niin kun tässä kuussa pidätte tätä kiveä lähettyvillänne fyysisesti, niin se auttaa teitä tulemaan tietoisemmaksi teille tärkeistä asioista. Ja kivet, aina kun he ovat meidän ihmisten kanssa tekemisissä, niin ne auttavat luomaan tämmöisen hienojakoisemman tietoisuuden energian ympärille niin, että voimme havaita asioita selkeämmin ja pääsemme vastaanottamaan meille juuri ne kaikista tärkeimmät viestit. Ja kuten aikaisemminkin olen sanonut, niin sinulla ei tarvitse olla tätä fyysistä kiveä itselläsi, vaan voit tehdä tätä energiatyöskentelyä myös energiatasolla tämän kiven kanssa, tutkia tämän kiven erilaisia muotoja, elementtejä, ominaisuuksia, tehdä meditaatioita tämän kivienergian äärellä vain katsomalla vaikka tiettyä kuvaa tästä selestiittikivestä ja sitten vain sulkemalla silmät ja kuvitellen tuon kuvan sinne omien silmiesi tai omien suljettujen luomiesi taakse. Ja näin ollen, kun työskentelet energiatasolla tämän kiven kanssa, niin siellä omissa mielikuvissa, niin sinulla on hyvin laaja ja hyvin semmoinen loputon areena työskennellä tämän kivienergian kanssa ja saada hyvin moninaisia viestejä itsellesi omaan elämääsi liittyen, mahdollisesti eteen tuotujen valintojen edessä saatat saada selkeämpiä päätöksiä mieleesi. Ja minua muistutettiin jo eilen tästä asiasta, että vaikka näitä suuriakin tilaisuuksia tuodaan nyt eteemme todella isolla vauhdilla, ja vaikka et ihan täysin vielä tässä hetkessä osaisikaan tehdä näitä päätöksiä näiden asioiden suhteen,
saattaa olla, että olet viime kuukausien aikana päässyt oivallukseen joistakin asioista, jotka ovat herättäneet oman mielenkiintosi. Olet ehkä hieman pohtinut, että vau, että onpas upea asia, että tämmöinen niin kuin, tilaisuus tai henkilö tuotiin minun tietoisuuteeni. Ja tavallaan nyt olet niin kuin pohtinut sitä, että miten lähtisit työstämään tätä asiaa omassa elämässäsi, miten lähtisit viemään tätä asiaa eteenpäin, miten lähtisit lähestymään tätä asiaa omalla tavallasi. Oli kyseessä sitten työtilanteista, työmahdollisuuksista, oli kyse uusista ihmisistä ja mahdollisista ystävyyssuhteista tai mahdollisesti tietoisuuteesi on tuotu joku ihana uusi henkilö, joka on saattanut puustata myös sitä omaa romanttista puoltasi esiin. Ja nyt tässä hetkessä ei ole tarkoituskaan tehdä mitään lopullisia valintoja. Meillä on tässä vielä hyvin aikaa tulevien kuukausien ja tulevien vuosien aikana. Olen jo aikaisemminkin puhunut siitä, että olemme itsemme kanssa tämmöisessä tietynlaisessa harjoitusjaksossa, jossa opiskelemme nyt sitä omaa laajempaa olemustamme ja sitä oikeiden asioiden manifestoimista elämäämme ja oikeiden ihmisten löytämistä elämäämme ja oikeiden työmahdollisuuksien ja työkumppaneiden ja tämmöisten löytämistä omaan elämäämme, mitä ikinä se onkaan omalla kohdallasi, mahdollisesti uusien kykyjen ja lahjojen yhdistämisestä tai esiin tulemisesta, mitä ikinä se onkaan omalla kohdallasi, niin nyt ei ole pakko tässä hetkessä tehdä vielä niitä lopullisia päätöksiä, vaan elämä haluaa meidän nyt tulevan ainoastaan tietoiseksi kaikista niistä yksityiskohdista, joita liittyy noihin kaikkiin lukemattomiin mahdollisuuksiin, joita luoksesi nyt tuodaan tai ollaan tuotu jo tässä viimeisten kuukausien aikana. Ja kun puhuin aikaisemmin, että olemme oman elämämme kanssa tietynlaisessa käännekohdassa, niin tarkoitin sillä, että olemme tällaisessa erityisessä kehitysputkessa itsemme kanssa, jossa meillä on nyt mahdollisuus valita, millaisen tulevaisuuden haluamme rakentaa itsellemme, millaisen ympäristön haluamme rakentaa itsellemme tulevaisuutta varten. Haluammeko jäädä siihen ympäristöön, jossa tällä hetkellä on, ja jäämmekö uudelleen rakentamaan tuota ympäristöä, jos siellä on jotain uudelleen rakennettavaa, vai osaammeko nähdä sen oman ympäristömme toimimattomuuden juuri sille omalle kasvullemme, ja uskallammeko lähteä sitten tulevaisuudessa rakentamaan omaa elämäämme uudelleen mahdollisten uusien ihmisten kanssa uusissa ympäristöissä, kehittäen niitä uusia urastavia esiin puskevia lahjoja ja kykyjä, joita olet päässyt nyt
kokeilemaan ja kokemaan tässä jo tämän vuoden aikana. Ja tämä valinta on täysin oman itsesi käsissä. Kukaan ei tule koskaan pakottamaan sinua muutokseen. Universumi, elämä itsellään voi joskus tehdä puolestasi toki tämmöisiä hyvinkin isoja ja radikaaleja muutoksia, jos sinulla ei ole kykyä itse nähdä, mikä olisi sinulle hyväksi. Ja tuolloin universumi tulee ja karsii elämästäsi pois kaiken sen, mitä et tarvi elämääsi ja mikä on jollain tavoin esteenä omalle kehityksellesi. Ja joskus tämä voi tarkoittaa myös niitä hyvin rakkaiden asioiden menettämistä, joiden ei ole ehkä ymmärtänyt, että ne olisivat jollain tavoin esteenä tai hidasteena omalle elämällesi. Mutta tällainen ihana, pehmeä, hyvin rakkaudellinen, pyyteetön energia tulee olemaan apunamme tässä lokakuun aikana, tuoden meille uudenlaista selkeyttä omaan elämäämme ja omiin valintatilanteisiimme, tunnistamaan ne hyvin tärkeät elementit niistä tarjouksista, joita saamme itsellemme. Ja viime kuukaudesta oppineena saattaa olla, että sinulle tuodaan hyvinkin suoria kysymyksiä, että haluatko lähteä mukaan, haluatko lähteä luomaan, haluatko sitoutua, haluatko tehdä jotain jonkun toisen henkilön kanssa. Ja silloin kun saat tällaisia suoria kysymyksiä, niin suosittelen, että anna takaisin myös suoria vastauksia, koska tässä hetkessä ei ole hyvä jättää mitään asioita roikkumaan avoimeksi. Ei ole hyvä jättää ihmisiä odottamaan vastauksia. Ja silloin kun sanomme suoraan kysymykseen suoran vastauksen, niin energiat pääsevät kehittymään omille tahoilleen juuri siinä ajassa, kun niiden pitää päästä kehittymäänkin eteenpäin. Joo, jostain syystä tämmöinenkin ajatus ja pieni viesti piti tähän vielä videolle tuoda. Ja tosiaan tämä lokakuun energia kaikuja taivaskanavilta, niin se tarkoittaa sitä, että oppaat ovat tällä hetkellä hyvin lähellä meitä, ohjaten meitä ihan tässä vierellämme, kuiskutellen meille asioita korviimme, tuoden meille erilaisia tuntemuksia sydämeemme, maalaillen erilaisia ajatuksia mieleemme. Ja tavallaan meitä halutaan muistuttaa niistä ihanista sydänajatuksista, niistä mielikuvista, jotka tuovat sen hymyn sinne meille sydämeemme. Ja meitä kannustetaan pitämään nyt noista ajatuksista kiinni niin, että emme turhan paljon mieti ja emmi erilaisia vaihtoehtoja,
vaan se selkeys, joka tulee avuksemme tässä kuussa, niin se antaa meille mahdollisuuden nähdä suoraan ne mahdollisuudet omalle kehityksellemme. Ja näin se auttaa meitä myös sitten heti vastaamaan joko myöntävästi tai kieltävästi näihin kaikkiin tarjouksiin, joita luoksemme nyt tuodaan erilaisin tilantein, tapahtumin tai erilaisten ihmisten muodossa. Joo. Eli nyt saamme kulkea tämän kuukauden läpi korvat avoinna, silmät avoinna, näkemään kaikki mahdolliset viestit, joita meille nyt annetaan tämän kuukauden aikana. Kuunnelkaa tunteitanne, kuunnelkaa niitä mielikuvia, joita piirtyy mieleenne, huomioikaa omat unenne, koska tämän kuukauden aikana kaikki viestintä on hyvin merkityksellistä. Toki se on merkityksellistä aina, mutta erityisesti tässä kuussa oppaat haluavat, että me onnistutaan siinä omassa elämässämme, niissä askeleissa, joita olemme juuri ottamassa omassa elämässämme eteenpäin, niissä muutoksissa, joita olemme pohtineet siellä omassa sydämessämme, mitä ikinä tuo tulee olemaankaan tuo teema oman elämäsi kohdalta, niin luota siihen, että sinua autetaan hyvin suurissa määrin tämän lokakuun aikana. Ja kuten sanoin jo aikaisemmin, sinun ei tarvitse tehdä mitään sitovia päätöksiä vielä tämän kuukauden aikana, vaan ainoastaan sinulle annetaan mahdollisuus tulla tietoiseksi yksityiskohdista. Sinulle annetaan tietynlaista tarkkaavaisuutta omaan elämääsi niin, että pystyt tunnistamaan erilaisista tilanteista juuri ne hyvin tärkeät elementit, jotka auttavat sinua sitten tekemään näitä tärkeitä päätöksiä omassa elämässäsi. Joo, eiköhän siinä ollut tämän kuukauden viestit nyt ja tähän lokakuun videon loppuun voisin tuoda vielä muutamia tämmöisiä ilmoitusmuotoisia asioita. Eli tosiaan tulevana viikonloppuna nyt 5.10. Tulen olemaan kirjani taittajan kanssa, Katri Parikan kanssa Oulun Ilon valkeat messuilla. Sydämellisesti tervetuloa kaikille sinne messuille minua moikkaamaan ja meitä moikkaamaan. Voitte tulla tutustumaan kirjaani, selailemaan. Minulla on pari tämmöistä testilukukirjaa siellä matkassani. Niin tästä Sisäinen viisautesi -kirjasta kuin myös tuosta englanninkielisestä runokirjasta Permission. Ja tuolla pöydällä on myös sitten Katri Parikan upeita tämmöistä kierrätystaidetta, hyvin intuitiivisesti tehtyjä tauluja ja näistä tauluista sitten tehtyjä erilaisia tuotteita. Ja tämän lisäksi juuri vahvistui myös sitten osallistumisemme tuonne Voi Pyhä Jyssäys -messulle Joensuuhun, joka on sitten heti tuolloin marraskuun alussa, oliko 2. ja 3. marraskuuta, joten sieltä pääset löytämään myös sitten minut ja tämän oman kirjani taittajan saman pöydän ääreltä. Ja sydämellisesti tervetuloa myös sinne tervehtimään minua ja juttelemaan asioista, jos haluat jotain ajatuksia tuoda esiin tuosta kirjasta tai jos haluat hankkia tämän kirjan sieltä messoilta itsellesi. Ja tämän lisäksi olen juuri nytten
laittanut esiin myös uuden mini-workshopin tuonne joulukuulle, eli 14.12. täällä Jyväskylässä on jälleen tarjolla uusi workshop näihin omiin energioihin liittyen. Tämä lokakuun workshop meni ihan käsistä, joten nyt on tilaisuus ja mahdollisuus ilmoittautua mukaan sitten tuohon joulukuun workshopiin, jossa ehkä sitten on hieman tämmöinen jouluisempi tunnelma ja ehkä saatan sitten tuodakin jo hieman siellä esiin näitä tulevan 2020 vuoden energioita näille workshopiin osallistujille etukäteen. Mutta se on tosiaan saatavilla jo tuolla verkkosivuillani www.reijalammi.com, joten sieltä sen pääsee sitten ostamaan halutessaan itselleen. Ja vielä tähän loppuun haluan tuoda esiin, miten ihanaa on ollut aloittaa nämä omat hoidot täällä omassa kodossa. Energiat ovat hyvin läsnä ja on ollut huikea nähdä, miten oma energiatulkinta on kehittynyt tässä parin vuoden tauon aikana sen oman sisäisen työskentelyni myötä. Joten jo näiden muutamien hoitojen aikana olen päässyt huomioimaan, että myös hoitoon tulleet itsellään saavat hyvin tärkeitä viestejä itselleen. Kyse ei ole ollut ainoastaan niistä asioista, joita itse olen tuonut esille, vaan myös hoitoon tulevat ovat päässeet vastaanottamaan hyvin tärkeitä viestejä ja hyvin ajankohtaisia viestejä itselleen. Joten sydämestäni haluan toivottaa teidät kaikki tervetulleeksi kokeilemaan Sydämen saaka hoitojani. Ja nämä hoitoajat löytyvät myös tuolta verkkokaupastani. Ja tulen laittamaan näitä hoitoja lisää tuonne verkkokauppaani aina muutaman viikon välein sitten eteenpäin. Ja ensi maanantaina sitten pääsen laittamaan taas seuraavia hoitoja tuonne marraskuun alkuun saakka. Mutta näillä ihanilla terveisillä, näillä ihanilla vaalean sinisillä celestiitin sydänenergioilla, näillä ihanilla pyyteettömän rakkauden energioilla haluan toivottaa teille aivan ihanaa lokakuun alkua. Nauttikaa tästä ihanasta lempeästä energiasta, tästä ihanasta uudesta selkeydestä ja ymmärryksestä, joka tuodaan elämäänne ja huomioikaa kaikki yksityiskohdat. Tulkaa tietoiseksi erilaisten tilanteiden, erilaisten ihmisten, erilaisten tapahtumien yksityiskohdista niin, että voisitte ymmärtää noiden tapahtumien takana olevat mahdollisuudet omalle kasvullesi. Mutta en pidättele teitä enää pidempään tämän videon äärellä, joten nähdään taas seuraavissa videoissa. Moikka!